me aloitetaan kokoomus tulevaisuusristeille, että Katainen puhuu alakerrassa. Täältä löytyy tuttuja rouvia. Arja Karhuvaara, moi, mitä sulle kuuluu? Ihan hyvä kuuluu, kiitos. Vähän tää on tämmöselle niskaväiväselle hankalaa tää tuuletus, mutta muuten voi tuulettaa. Sulla vaalit lähenee ja fiilis on hyvä. Sullahan on itse asiassa olet Helsingin ehdolla, vaan? Oon, mä oon Helsingin ehdolla yrittäjien kokoomuksen ehdokkaana. Mikä sulle Helsingissä on tärkeintä? Itse asiassa tällä hetkellä vahtia sitä, että se tuleva sote-uudistus, joka tehdään, niin onnistuu sillä lailla, että helsinkiläisten valinnanvapaus kasvaa ja ne pääsee hoitoon nopeammin ja ennen kaikkea kuntoutuu kotiin nopeammin. Mitäs, onko Helsingissä, oletteko saanut numerot jo? Ollaan saatu numerot. No okei, sano sitten kameran nimi, numero ja paikkunta. Arja Karhuvaara, numero 199 ja Helsinki. Hyvä.